No niin, tervehdys YouTube ja pitkästä aikaa Henkan Perho-kanavallakin tulee jotakin videota. Mä hommasin tuon varmaan hommattu viime vuoden puolella joskus. Mä yritin semmoista kameratelinettä hommata, että mä voisin kuvata kalastusta. Sitten mä päätin, että perhana, että tossahan on tommonen otsakamera, Action kamera. Niin tällä mä ajattelin ottaa nyt videota sitten, kun mä lähdin kalastamaan toi Tikkurilan koskelle. Saa nähdä, se on 4K:n kamera, mutta kyllä mä ajattelin sillä HD-kuvalla mieluummin kalastaa tai kalastuksesta videota. Sitten tässä olisi, mä ajattelin, että mä tekisin jotakin perho-esittelyvideota, mutta mä ajattelin, että mä jätän sinne koskelle sitten, että mä näytän millä mä kalastan, jos mä saan kalan, niin kerron sitten, että mistä sain kalan ja millä perholla sain kalan. Mutta joo, ei kai tässä muuta, niin mä koitan saada tällä viikolla tehtyä sen video ja laittaa YouTubeen, niin voitte sitten katsoa sitä, että on mielenkiintoista. Mä en ole saanut sieltä vielä, mä en ole käynyt sillä varmaan kuin muutaman kerran, enkä mä ole mitään kalaa sieltä vielä saanut, mutta palataan asiaan sitten, niin katsotaan sitten, että mitä kalaa sieltä saa. No niin, palataan.